Ja tervetuloa mun uuteen videoon. Tää video on itse asiassa mun iskän pitkään toivoma ja odottama, ja vihdoin mä kuvaan tän. Eli viimeaikaisten kirppisostosten kautta löytyen esittelyvideo. Ja jos sulla on muuten joku videoehdotus mielessä, minkä sä haluaisit nähdä muulta, niin kerro se ihmeessä tai laita kommentti kenttään. Mutta voidaan aloittaa tästä takista, mikä mulla on päällä. Tää takki on tällainen iso musta nahkatakki, mikä on mulle aivan liian oversize, kuten voitte ehkä huomata. On käynyt hihat. Ja tää on siis oikeesti Ilmarin. Mutta koska tää on alkuperin kirpputorilta, niin mä voin laittaa sen tähän videoon. Ja mä siis löysin tän yksi päivä meidän komerosta, ja mulla oli hirveä kylmä. Mä halusin jotain isoa lämmintä päälle, mä löysin tän ja mä olin silleen perfect. Okei, seuraavaksi mennään itse videoon. Ihan ekana mulla on täällä tällainen valtava tettitakki. Ja tää löytyy Helsingissä Bella Kirppikseltä. Se taitaa olla, onko se Alppila, Vallila, sieltä suunnalta. Ja tässä on vielä hintakin paikoillaan, koska luonnollisesti mä en tätä nyt kesällä ole vielä ehtinyt käyttää. Tää oli 20 euroa. Mikä mulla on tavallaan sellainen pieni ehkä hintahaarukka kirppisostoksista. Ja mä en yleensä halua ostaa niinku mitään kauhean arvokasta, koska mä haluan, että mä löydän jonkun vaatteen, että se on oikeesti löytö silleen, wow, tää takki maksoi vitosen ja näin hyvä kuntoinen, tiettäks sitä, mitä mä niinku tarkoitan. Niin tää oli silleen tavallaan vähän arvokkaampi, mutta loppupeleissä ei niin paha. Ja tää on tällaiselta merkiltä kuin Dixie Coat. Tällainen iso. Sitten samalta kirppisreissulta löytyi toinenkin takki. Tää on tällainen vaaleanharmaa trenssi. Tosi pitkä. Ja mä en itse asiassa enää edes muista, että paljon tää maksoi, mutta jos on pakko veikkaan, että tääkin oli ehkä jotain 20 luokkaa. Mutta on niin monikäyttäinen. Ja tää on tällainen suomaklassi. Eli tää on oikeesti suomalainen vanha takki. Ja siitä nyt voi vaikka parikymppiä maksaakin. Ja vielä samalta kirppikseltä, eli Bella Kirppikseltä, löytyi tällainen mekko. Tässä on taskut, mikä on ihan superkiva. Ja tää on siis Ivana Helsingin tämmönen kesämekko. Ja voin sanoa, että on kyllä jo pitänyt tätä aivan paljon. Itse asiassa taitaa näkyykin mun jossain videolla jo. Sitten Uffista tällaiset mustat balleriinat. Näissä on tollanen rusetti tossa kengän päässä. Ja nää oli Uffin tasarahapäivältä, joten nää oli 5 euroa. Ja ballerina trendaa tällä hetkellä, te tiedätte. Sitten on tällaiset kengät. Nää on kans... Oh my god, nää on ihan pölyssä. Nää on Clarksin tällaiset korkrit, joissa niinku toi päällinen nahkaa, mutta sitten tää kantaosuus täältä on tällaista mokkanahkaa. Ja nää oli, mä en muista puoleksenikaan sen kirppiksen nimeä, mutta nää oli Forssasta, muistaakseni. Ja näiden hintakaan ei ole mun muistissa, mutta jos on pakko veikkaa, eli ehkä 15 kin, koska mä muistan, että mä olin vähän silleen, että olisi kiva, jos olisi löytynyt halvemmalla, niin olisi tullut sellainen löytävä fiilis, mutta siis 15 euroa herranjestä niin kuin tällaisista keimistä, niin ei ole todellakaan paljon. Ja nämä on ihan superhyvä kuntoiset, joten nämä lähti matkaan ja istuun jalkaan kun täydellisesti. Ja sitten on vielä toiset palmruutin kengät. Ja nämä on kans tällaiset mokkanahkaset, vähän pidempivartiset korkkarit. Ja nämä on itse asiassa Uffilta ja nämä oli 7 euroa tasarahapäiviltä. Eli melkein kuin ilmaiset. Ja siis nämä on kyllä vähän vanhempi löytö, että nämä ei ole nyt niin uusia, mutta koska mä en ole ikinä esitellyt näitä missään, niin mä halusin nyt ottaa nämä mukaan tähän videolle. Sitten meillä on laukku, jonka löysin tosta Kampista. Kampin kauppakeskuksessa on joku semmonen niinku kirppis, jonka nimeä mä en myöskään muista. Tästä tulee niin hyvä video, mutta mä löysin tän sieltä. Mä en tiedä mikä tää on, mutta tämmönen vanha nahkalaukku, ihan superhyvä kuntonen.
superhyvän kokoinen. Täällä on kolme erilaista taskua ja sitten tällainen säädettävä kantohihna. Ja tää taisi kans olla 10 euroa. Sitten seuraavaksi on Marimekon lautanen. Tää on siis ihan basic tätä Oiva siirtävä puutarhasarjaa. Tämmönen niin syvälautanen. Ja me keräillään näitä Ilmarin kaata, tai lähinnä ehkä mä keräilen, mutta meillä on niin näitä astioita paljon. Yksi päivä mä huomasin, että ei hitse, että meille puuttuu yksi syvä lautanen, koska kaikkeenhan pitäisi aina olla silleen kuusi yleensä niin lautasia ja laseja, niin meiltä puuttuu yksi tämmönen syvä lautanen. Ja sit mä mietin, että pitää ehkä niin käydä hommassa. Mä satuin olemaan mun vanhempien kanssa kirppiksellä sillä viikolla ja sit sieltä löytyi tää ja tää maksoi 25 euroa. Eli sille nyt meni niinku tavallaan mun budjetin yli, aika arvokas kirppislöytö, mutta nää kaupassa maksaa muistaakseni 32 euroa. Eli se oli silti säästöä 7 euroa ja oli täysin niinku hyväkuntoinen, niin tää tarttu messiin. Ja vikana on sieltä Forssan kirppiksen eteisestä, sieltä mistä löytyi noi lyhytvartisemmat korkkarit, niin tällainen kultainen häkkyrä. Ja mä en edes oikein tiedä, niinku, että mikä tää on. Tän sai siis ottaa ilmaiseksi, koska tää oli siinä eteisen via kotisivuksissa. Mutta mun iskä ehdotti, että tähän voisi laittaa niinku kasvin, niin meillä on ollut tää kaktus niinku tässä näin ikkunalaudalla. Sitä on oikeastaan näyttänyt mun mielestä aika hauska. Ja sit ihan vikana mä haluun, että Ilmari näyttää teille yhden sen itse asiassa uffilöyrän, joten täältä se tulee. Ilmari löysi jotain ihan huikeeta. Ilmari löysi tällaisen hatun. Mä en tiedä mitä kangasta tää on, mutta on tommonen hupsu. Ja näytä se paras osuus, kun voi näyttää. Tässä lippalakissa on korvaleiropäkkejä. Mä en kestä kuin se peto. Siis toi on niin kiva, kun toi on niin värikäs. Ja paljon toi oli, eikö se ollut tasarahapäivä? Varmaan joku femma. Niin, olisiko ollut ehkä. Ja mukavaa viikkoa.